Tip Top Reel, uusi rulla kurkun viljelyyn alaslaskumenetelmällä. Alaslaskumenetelmä on yleisin menetelmä Pohjoismaissa kurkun viljelyssä. Tässä menetelmässä ylätampona käytetään 25 x 25 mm neliöprofiili teräsputkea, johon on tähän asti asennettu kiinteät lankarullat. Tätä rullaa pyörittämällä voidaan laskea koko rivi kerrallaan, joka on erittäin nopea menetelmä. Tässä on kuitenkin se huono puoli, että kun jotkut kasvit kasvavat nopeammin ja jotkut hitaammin, ja kasvihuoneen päässä voi olla erilainen kasvu kuin huoneen keskellä. Tästä seuraa, että latvusto muuttuu epätasaiseksi, joka pienentää satoa, koska kaikki kasvit eivät saa samaa valomäärää. Lisäksi epätasainen kasvusto hidastaa hoitotöitä. Tästä syystä on kehitetty uusi rulla Tip Top Reel, joka poistaa tämän epäkohdan. Tätä rullaa käyttäen voidaan latvusto tasoittaa samalle korkeudelle taimi taimelta, esimerkiksi kerran 2 viikossa. Tämä on hyvin helppoa ja nopeaa. Toisella kädellä painetaan lukitusjousesta ja toisella pyöritetään rullasta ylös tai alas. Tip Top Reel koostuu 2 osasta, rullasta, joka valmistetaan UV-suojatusta ABS-muovista sekä lukitusjousesta. Rullat on helppo koota asennusvaiheessa. Laita jousi rullan sisään hammastetusta päästä ja työnnä akselilla. Rullat kannattaa asettaa akselille niin, että jousi on aina samoin päin. Latvojen tasoitus on helpompaa, kun ei tarvitse katsoa millä puolella jousi on. Tip Top Reel toimitetaan kelattuna 75 metriä muovilankaa. Se riittää noin 8 kurkkukasvustolle. Rulla kestää hyvin useita kelauksia. Rullat pakataan 200 kappaleen laatikoihin. Lavassa on 5000 rullaa